5, 4, 3, 2, 1. Heta Kutska! Heippa! Suoraan morgiin. Mä oon Heta Kutska, kuvataiteilija. Työskentelen paljon videon ja valokuvan ja piirustuksen parissa. Ja mä ajattelin aloittaa tämmöisen lyhyellä henkilöhistorialla. Mä oon kahden hipin lapsi. Taidehippi äidin, joka on tuolta Keski-Suomesta, ja sitten amerikkalaisen bluegrass-hipin tytär. Mun isä yllättäen kuoli vuonna 2000 leikatessaan nurmikkoa näin. Se oli mun elämän sellainen taitekohta, missä ekaa kertaa mä ymmärsin, että emme elä ikuisesti. Mua alkoi kiinnostaa kuolema osana elämää, ja mä olisin kovasti halunnut jutella ihmisten kanssa kuolemasta, mutta huomasin sitten, että kukaan mun kaveri ei ollut kovin kiinnostunut käymään näitä keskusteluja mun kanssa, ja mä ymmärsin, että miten suuri tabu kuolema on, ainakin meillä täällä Suomessa ja varmasti aika monessa länsimaisessa kulttuurissa. Kuolema on poissa silmistä, sairaaloissa, vanhainkodeissa, ja niinhän sitä on helppo sitten kuvitella, että me emme kuole koskaan. Mun oli toisin sanoen pakko löytää sellaista seuraa, jossa kuoleman ympärille ei liittynyt niin paljon tällaisia tabuja. Ainoat ihmiset, ketä mä keksin siinä tilanteessa, oli se hautaustoimisto, jotka oli haudannut mun isän. Ja näihin paikoihinhan ei mennä huvikseen. Eli se oli aika jännä tilanne, kun toista kertaa elämässäni astuin sen kynnyksen yli sinne tilaan. Ja sitten sieltä tultiin vähän näin kumarassa kysymään, että miten voin auttaa. Ja mä sit sanoin, että et ihan ensiksi niin sä voit päästä irti tuosta roolista, että mä haluaisin olla teidän kaveri ja multa puuttuu sellainen seura, missä mä voisin niin kuin kahvipöytäkeskusteluissa puhua kuolemasta, että miten olisi, että voiko mä alkaa hengaa täällä. No sitten alkuhämmennyksen jälkeen oli silleen, että tervetuloa vaan, mikä siinä. Ja itse asiassa heidän kauttaan mä tutustuin kahteen ihan mielettömään ukkoon. Kahteen hautaustoimistotyöntekijään, jotka itse asiassa on kuskeja. Ja heidän yksi päätehtävä on niin sanotusti päivystää. Eli kun joku kuolee, soitetaan numeroon, heidän puhelimensa soivat. Ja Tuomo ja Paavo ovat ne, jotka lähtee sitten kuolin paikalta noutamaan ruumiin, vievät sen ruumishuoneelle, pesevät ja hoitavat sen vainajan ja preparoivat sitten hautajaisia varten ja vievät sitten hautauspaikalle. Ja nämä kaksi ukkoa on niin kuin todella spessut kaksi ukkoa siksi, että he kohtaa suomalaisia todella monenlaisissa tilanteissa. Me voidaan kuolla niin monella eri tapaa. Ja heillä on niin kuin todella herkät tuntosarvet siinä tilanteessa, kun on ihmisten suurin hätä. Samoihin aikoihin mä todella aloin esimerkiksi lukea lehtiä eri tavalla kuin ennen. Ja kiinnitin huomioon siihen, että enemmän ja enemmän löytyy esimerkiksi muumioita ihmisten kotoa, eli me kaupunkilaiset, kuten hyvin tiedetään, ei kauhean helposti jutella naapureidemme kanssa, mutta että asiat menee siihen pisteeseen täällä Suomessa, että sä oot saattanut olla jo 3 kuukautta kuolleena kämpässä,
ja siinä vaiheessa vasta kun hajuhaitat tulee, niin ruvetaan miettimään, että onkohan sillä joku hätä. Surullisinta oli oppia Tuomolta ja Paavolta, että on olemassa itse asiassa semmoisia ikään kuin kohokohtia vuodessa, jolloin näitä tällaisia yksinäisiä vainajia löytyy. Ja ne on pyhät, eli joulu, kesäloman päättyminen ja äitienpäivä. Eli toisin sanoen sellaiset ajankohdat, kun lapsille tulee ikään kuin pakko soittaa vanhemmille, ja sitten kun puhelimeen ei vastatakaan, niin sitten he menevät tarkistamaan tilannetta, ja vanhempi saattaa olla ollut kuolleena jo kauan. Ja se oli mun mielestä tosi järkyttävää huomata. Suomessa on, Helsingissä esimerkiksi joka torstai kello 10 on tällainen yksinäisten vainajien hautausseremonia, jossa yhdessä mä kävin. Eli nyt on kysymys ihmisistä, joille ei ole ketään omaisia. Ja nämä voi olla vaikka löytyviä kodittomia ihmisiä. Tässä tapauksessa mä vierailin nuoren Terhi-nimisen naisen hautajaisissa. Ja olin tosiaan ainoa ihminen siellä papin ja vahtimestareiden lisäksi. Mutta silti se seremonia oli niin kuin alusta loppuun ihan täydellinen, että laulettiin virret sun muut, mutta se oli tosi surullista. Mä sitten tein tosiaan taideteoksia näistä kohtaamisista, esimerkiksi tämän teoksen mä vein sitten galleriatilaan, jolloin siitä galleriahuoneesta tuli kirkon penkkien kanssa ikään kuin pieni kappeli, ja mun näyttelyvieraista tuli Terhin hautajaiskävijöitä. Tuomasta ja Paavosta kuvasin myös dokkarin, jota jatkettiin sitten Tuomon kanssa puolen vuoden päästä, kun kävi niin hurjasti, että itse asiassa kaiken tämän meidän kuolemakeskustelun jälkeen niin Paavo sai surmansa auto-onnettomuudessa. Ja kun meistä oli tullut läheiset, niin sitten Tuomon kanssa päätettiin, että kuvataan sitten vielä lisäosa tälle videolle matkalla sitten Paavon hautajaisiin siellä hautajaissaattuen autossa. Viisi minuuttia. Mä siis toisin sanoen aloin kiinnittää huomiota siihen, että miten meidän yhteiskunnassa välitetään tai ei välitetä toisistamme ja läheisistä. Ja olen aina miettinyt identiteettejä myös senkin kautta, että mun vanhemmat tulee eri kulttuureista. Mä aloin osallistaa muita ihmisiä mun teoksiin, josta tässä on yksi esimerkki, jossa mä kutsuin 100 miestä saunaan. Ja sitten vähitellen, mitä kuumempi tuli, niin he yksitellen poistuivat sieltä, jolloin tämä kaunis Suomenlinnan saunan punainen väri tuli esille. Ja tällä yritin ikään kuin kuvata sellaista suomalaisen miehen identiteettiä, missä ensin tutkitaan, kuinka he toimivat keskenään, ja sitten lopuksi sinne jää vain yksi yksilö. Mä teen mun äidin tämän taidehipin kanssa yhteisprojektia, jossa me pohditaan kahden naisen ikääntymistä ja kaikkia niitä uusia identiteetteihin liittyviä mullistavia muutoksia ja tunteita. Eli nykyäänhän ei hirveästi myöskään vietetä aikaa yhdessä. Minä ja äiti vietetään yhdessä aikaa tuijottaen toisiamme, piirtäen muotokuvia toisistamme. Ja mä oon kuvannut myös äitiä koikkelehtimässä lavalla suuren selkäsäryn jälkeen. Tämä on Kiasma-projekti, jonka mä tein kansainvälisen nuorten ryhmän kanssa pari vuotta sitten, jossa käsiteltiin nuorten pelkoja. Ja opettelin viime vuonna soittamaan banjoa, ja isäni muiston kunniaksi neljässä viikossa soitan isäni
instrumentteja. Vähän huonosti, mutta kuitenkin. Viime vuonna tein projektin. 3 minuuttia. Projektin 5000 helsinkiläisen koululaisen kanssa, joiden kanssa myös halusin käydä istumassa alas ja tuijottelemassa silmiin. Ja sitten nämä 6 tunnin video 10 sekuntia kerrallaan olivat kaupunkilaisten nähtävillä tuolla stadissa. Viime syksynä olin sitten New Yorkissa työskentelemässä Alzheimer-potilaiden kanssa. Kuvattiin 11 yksilöä, joista kaikki aloittavat ensin hiljaisuudesta. Sitten meillä on muusikko mukana, joka soittaa heidän taustaansa liittyvää musiikkia. Ja pystytään näkemään, miten musiikilla on ihan tajanomainen merkitys ihmisen hyvinvointiin. No, kun mä olin tätä taidetta tehnyt näistä aiheista, mitkä mua kiinnosti, niin jossain vaiheessa kuitenkin rupesi vituttaa se, että asioista, niin kuin ei asioille tehdä mitään, että puhutaan vaan, että kauheasti pitäisi tehdä, mutta ei tehdä, niin sitten samalla kun niin kuin taideteokset rupesi menemään taidetekoihin, niin ryhdyin myös niin kuin sanoista tekoihin. Eli olin aloittamassa naapurustoryhmän kanssa Punavuoressa Punajuuri Black Party -korttelijuhlaa siksi, että suomalaiset nähtävästi pitää juonitella sellaiseen yhteiseen tilaan, jossa kun jotain ollaan jaettu, niin seuraavana päivänä sitten voidaan moikata. Tämä aloitettiin 2010. Tässä on näitä meidän teepaita mannekiine ja mäkin olen tänään yksi. Ja ekana vuonna 2010 me kävi ehkä 2000 ihmistä ilman mitään. Tässä on mun balettimaikka. Mitään mainosta. Sitten seuraavana vuonna olikin sitten jo joku 6000 siellä Pursimiehen kadulla. Eli paikalliset minuutti. Kaikki paikalliset nerokkaat muusikot ja taiteilijat ja kuvataiteilijat olivat kadulla valloillaan ja kansa yhteisöllistä ja naapurustoa parhaimmillaan. Viimeisin projekti on Heimo, jonka olen perustanut yhdessä Arto School of Activismin kanssa, mikä on sellainen pieni mun ja Arto Sivosen yhdistys, ja Kiasman kanssa. Ja tällä hetkellä odotamme juuri projektiehdotuksia nuorilta ympäri Suomea. Ja palaamme halusta mennä kaiken maailman ihmeellisiin paikkoihin tekemään hyvää ja aloittamaan niitä uusia lumipalloja. Ja myös kuratoimme sinne taiteilijoita tekemään heidän kanssa hommia. Kiitos erittäin paljon. Eli toisin sanoen, taiteella voi muuttaa maailmaa. Ainakin minä yritän pieni pala kerrallaan. Odota hetki. Tämä on hieno tämä Heimo-hanke on hieno, ainakin näin niin kuin speksien perusteella, siltä sopii odottaa jotain. Kun sä oot työskennellyt näin laajojen teemojen kanssa, niin mikä sun mielestä on, miten se on muuttanut sun käsitystä elämästä ja taiteesta? Siihen ei ole nyt kyllä 13 minuuttia, mutta lyhyt. Siis elämä on itse asiassa muuttanut mun käsitystä taiteesta, eli niin päin. Kuolema. Ja Että niin kuin pitää tehdä asioita ja niin kuin jätetään ne puhumiset sikseen, ryhdytään toimeen. Näytä esimerkkejä, että Meitsi Tavis, joka on todella paska organisoimaan oikeasti mitään, niin pystyn järjestämään todella ison katutapahtuman. Ja siitä seuraa hyvää, ainakin meidän huudeilla selkeästi niin kuin yhteisöllisyys on lisääntynyt. Tehkää asioita. Just do it. Loistava. Vielä toiset aplodit Hetalle. Heta Kutska.